Jalkapallon junioriturnaus Helsinki Cup täyttää tällä viikolla futiskentät ympäri pääkaupungin. Yksi Euroopan suurimmista jalkapallon junioriturnauksista pelataan siis tällä viikolla Helsingissä. Helsinki Cup tuo pääkaupunkiin yli 15 000 pelaajaa 12 eri maasta. Nämä huudot raikuvat tällä viikolla ympäri Helsinkiä. 770 joukkuetta 12 eri maasta osallistuu Euroopan kolmanneksi suurimpaan juniorijalkapalloturnaukseen Helsinki Cupiin. This is my first time here. I feel great because I can talk with other country people and know other cultures and all this stuff. Vitinhu harrastaa jalkapallon lisäksi myös koripalloa. Silti 11-vuotiaan brassitaiturin on helppo valita, kumpi lajeista on rakkaampi. Football, much. Football we start playing when you're young, like with 3 years old. When you're 3 you already play basketball. You already play football. Ja täällä kuunnellaan korvatarkkana, kun valmentaja pitää taktiikkapalaveria ennen peliä. Vasemmalla Kaapo, Julle keskellä, Pepe oikealla. Tällä lähdetään. Me voitettiin rankkukisassa. Mitäs varsinainen peliaika? Se meni 1-1. Mikä Helsinki Cupissa on kaikkein parasta? Se, että saa pelata. Tänään Hesa Cupissa vieraili myös fanaattinen jalkapallon ystävä, kulttuuri- ja urheiluministeri Paavo Arhinmäki. No kyllä Hesa Cupissa parasta on tietysti se pelaamisen ilo ja hauskinta nähdä nuoria tyttöjä ja poikia kirmaamassa pallon perässä. Toista vuotta peräkkäin vanhemmissa ikäluokissa joukkueet on jaettu eri lohkoihin pelillisen tason mukaan. Se on mun mielestä ihan oikein, että tietysti ei tule mitään semmoisia rökäletappioita, kukaan ei niistä nauti, ei Suomen ammaajoukkue eikä sitten nuoret täällä, että se on ihan hyvä, että se on tehty tämmöinen eliittijako ja jokainen pelaa oikeastaan niin kuin tasollaan, että silloin kaikki pääsee nauttimaan. Ja tärkeintähän on tietysti, että kaikki pelaa.